mä heitin pois ton miehen, joka Iranista. Mä koin sen hengessä, että se oli oikeasti sakeli hengenvaarallinen. Ja siis mulle riitti yksi albaanialainen. Niin mä en halua enää mitään Iranista. Mä oon kristitty suomalainen nainen, jonka Ruotsi on kaapannut lapsen. Jeesuksen Kristuksen nimessä mä kiellän nämä saakelin henget, jotka tulee eri muodossa. Nyt tää tuli tän äijän muodossa. Oikeesti painukoot helvetteen. En mä muuta mihinkään Dubaihin. Mä en saakeli muuta mihinkään muslimimaahan. Minä olen kristitty. Kuuletteko te mun äänen? Mä kysyn nyt suomen kielellä, ja kirjoittakaa mulle takas YV:nä vastaus. Kuuletteko te mun äänen? Mä puhun suomen kieltä, monissa videoissa muita kieliä, mutta siis mä puhun suomea. Kuuletteko te mun äänen? Koska mä huomasin, että mun ääni on otettu tosi monelta videolta pois. Ja siis tää ei todellakaan ollut mun keksimä juttu, että mun ääni ei kuulu. Mutta mä teen useamman videon, tosi monta videoa. Ja okei, siis just näin, niin kuin nyt mä teen. Että mun kasvot näkyy, mutta mun ääni ei kuulunut. Mun ääni ei kuulunut varmaan 5 tai 7 videolla. Musta tuntuu, että Instagram tekee nyt jonkunlaista testiä. Siis samantyyppistä kuin toi Facebook, joka estää ihmisiä. Koska mulla Facebookissa 23 päivän esto, josta en mä muista kauheasti siellä. Mut meidät estetään sen takia, me sanotaan totuus. Yeah. Joo, eli ensimmäinen todella upea uutinen ja rukousvastaus. Täys rukousvastaus, kiitos Jeesus tästä. On se, että mun lapseni isä sai maasta karkotuksen. Se on astunut voimaan. Hän pakolla. Häntä pidettiin ensin jossain tämmöisessä vankileirissä ja sitten hänet väkisin vietiin sitä Albaniaan. Eikä hän pääse sieltä enää takaisin. Että se maastakarkotus ei ole mikään vähän aikaa, niin kuin joku tietty aika, vaan hän ei pääse koskaan enää muuttaa mihinkään Pohjoismaahan. Ja se on täysin oikein, koska hän on erittäin vaarallinen. Hengellisessä mielessä, monessa muussa mielessä myös. Tästähän myöskään Suomen lehdistö ei kirjoittanut mitään, vai onko? Aika iso asia, että mun lapsen isä sai maasta. Joo, niin mun tosiaan on ollut masennusta, tosi voimakasta. Niin masennuslääke, niin mulla on semmoinen sama, joka oli silloin kun Julia menehtyi, niin väsyttää aika paljon ja näin. Joka tapauksessa siis en ole näitä lääkkeet vastaan. Ne lääkkeet voi oikeasti pelastaa ihmishenkiä. Musta tuntuu, niin kuin mun mielestä mun pikkusisko Jasmina hoidettiin ihan väärin. Ja mun äidillä on valitettavasti, niin hänellä on tekemistä Jasminan poismenon kanssa. Tämä on vakavasti sanottu, mutta on totta. Joo, mulla oli yksi toinen asia myös sen lisäksi, että se lapsen isä on karkotettu maasta, mikä on upeaa. Kiitos Herralle siitä. Niin yksi toinen asia, joka liittyy Espanjaan, niin mulla on todella ihana asia, joka liittyy siihen.